Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mä olen Sussu ja tänään mä näytän teille miten tehdään tämmöinen juhlava syysmeikki. Joten jos sä haluat nähdä miten tää meikki tehtiin, niin jatka ihmeessä katsomista. Eli olen kosteuttanut kasvot tällä kosteusvoiteella ja huulet tällä Natural Goden Candy Smile Be Natural Be You huulivoiteella. Ja sitten tuolla Smashboxin tolla meikin pohjustusaineella niin pohjustetaan kasvot. Piti miettiä, että mikä tää on, kun en kovin usein käytä, mutta kun tää on tämmönen juhlameikki mukamas, niin pohjustetaan. Ja käytän noita beauty blendereitä, koska mun mielestä niillä saa kaikista pitkäkestoisimman meikin. Ja sitten Lumenen Longwear Blur Foundation ja mikäs toi L'Oreal True Match Concealer. Kaikki tuotetiedot löytyy sitten tietysti sieltä alhaalta, että mä oon niin huono tässä just muistamaan näitä tuotteita, saatiin niin kuin niitä sävyjä varsinkin, niin mä nyt vähän selostelen, mutta voitte sit sieltä tarkistaa, jos kiinnostaa tarkemmat tiedot tuotteista. Sitten tämmönen I Love Makeup tommonen kulmakarvajuttu ja siitä tumminta, joka on tämmönen niinku vähän niinku harmaan musta, ja sillä teen tämmöisellä puuterimaisella mun kulmat. Mulla on itsellä aika hyvät silleen kulmat tavallaan, että niihin ei tarvitse kauheasti mitään tehdä, varsinkin kun mä aina värjään niitä säännöllisesti. Niin riittää tämmöinen. Ja sitten Lumenen kulmakarvageeliä, tää on tää ihan väritön, tosi ihana tuote. Just sopivan semmonen pitävä, mutta ei tee kulmakarvoista semmoista mitään niin kuin kovaa tai semmosen kovan näköistä. Että pehmeän tuloksen saa, mutta pitää kuitenkin. Sitten Makeup Revolutionin tommoinen luomivärin pohjustusaine. Ja sitä laitan luomiin ja levitän sen beauty blenderillä pikkuisella. Sitten Makeup Academyn irtopuuteria, ja mä teen tällaiset puuteristopparit, eli isot kasat puuteria tonne alle, koska mä käytän tässä mustaa luomiväriä, ja se on ihan kauheeta, koska jos mustaa luomiväriä varisee tonne alas, niin siinähän sitten yrität putsailla. Ja en kerro luomivärejä, että mistä paletista, koska kaikki on tämmöisestä 120 luomivärin paletista, joten ihan turha mun sitten yrittää selittää, että minkään sävyn mä niistä otin. Ja nyt mä otan semmoista oranssia sävyä sieltä, yhtä niistä monista oransseista, ja laitan sitä tonne sisänurkkaan. Ja mä laitan tätä niinku tosi sellainen tarkasti, että mä en halua siitä mitenkään erityisen häivytetyn näköistä, vaan mä haluan, että tää on vähän niinku semmonen, tää sisänurkka vähän semmonen poikkeava tosta mustameikistä, että se oikein pomppaa sieltä. Ja sit mä laitan sitä myös tonne alas pikkuisen. Ja sitten sen päälle mä laitan semmoista kimaltelevaa oranssia, vähän vaaleampaa. Tää nyt on tämmöistä oikein niinku pilkun viilaamista, kun laitetaan tonne vielä semmoista vähän vaaleeta, että se oikein vielä avaisi sitä katsetta siitä. Vaikka ei sitä edes oikeesti kauheasti kyllä näy, että sitä laittaa. Niin, ja sitten mä laitan punaista, semmoista niinku syksyisen punaista, eli ei mitään niinku punaista, vaan semmoista vähän niinku se oli siinä ruskean ja punaisen välimaastossa olevaa semmoista shimmeristä tai vähän metallista luomiväriä se oli. Semmoista. Kauniin punertavan tai rusehtavan punaista. Sitten häytellään ne kaksi sävyä yhteen. Ja ilmeisesti jompaa kumpaa vähän lisäsin siinä. Sekoittelin niitä. Saadaan kaunis häivytys niiden välille. Ja
sit sitä punaista myös ihan pikkuisen tonne alas. Ihan pikkuisen. Sitten tulee hauska osuus, eli mustaa luomiväriä taputellaan nyt aluksi tommoseen V-muotoon. Taputellaan tommosella normaalilla luomivärisiveltimellä paljon siihen. Ja sitten häivytetään oikeasti ikuisuus, koska musta luomiväri, siis sitä saa vaan häivyttää. Se on ihan tuskaa. Joten tässä vaan häivytän. Sitten mä lisäsin sitä punaista tohon vähän, että se musta ei menisi sen päälle, kun mä yhdistän ne. Niin ilmeisesti mulla on punaista tossa siveltimessä myös. Sitten mä laitoin lisää punaista. Sitten mä laitoin lisää mustaa, koska mä en halua, että se häivyttyy tuolta, missä mä haluan, että on sitä väriä. Mä haluan, että se häivyttyy tuolta ylhäältä vaan, en siitä luomelta. Tästä nyt vähän hidastettuna, tai no siis tällä normaalilla tahdilla, kun toi äskeinen oli hyvin nopealla tahdilla, mutta näin sitä oikeasti sitten häivytellään hitaaseen tahtiin ja tarkistellaan, että miltä se näyttää. Ja häivytetään vielä vähän lisää. Ja sit mä otin mustaa siihen siveltimeen, koska mun mielestä mä halusin sen vielä vähän ylemmäs sen mustan semmosena tummempana. Niin melko rajulla kädellä lisäsin sitä mustaa sinne vielä tonne ylemmäs. Ja sit mä häivytin sitä. Ja sit mä otin tommosen puhtaan siveltimen ja häivytin sillä tuolta yläkautta. Ja sitten lisäsin luonnonvalkoista tuonne kulmaluulle ja sen avulla häivyttin sitä mustaa. Mun mielestä tämmöisillä luonnonvalkoisilla ja tämmöisillä beissillä sävyillä on tosi kätevää häivyttää noita mustia luomivärejä, koska se on tosi vaikea saada se musta kauniisti häivytettyä. Sitten yläkautta, kun lisää jotain vaaleita sävyä, niin se häivyttyy se viimeinenkin musta sieltä hyvin. Sitten laitetaan tätä Natural Coden Eye Intensifier mustaa kajaalia, mikä on aivan mahtava musta kajaali, oikeasti paras, mitä koskaan olen kokeillut, niin tuonne vesirajan, koska se oikeasti pysyy siellä vesirajassa. Aivan oikeasti. Super. Ja sit poistetaan ne meidän puuteristopparit tuosta. Sitten otetaan taas se kajaali, ja sitten mä laitoin sitä vielä tonne alaripsirajaan pikkuisen, että saadaan sinne oikein tummosen alaraja. Sitten mä laitoin mustaa luomiväriä sen rajauksen jälkeen vielä. Ja sit mä häivytin sen pienellä häivytyssiveltimellä, joka oli puhdas. Ja sitten se ei ollut enää puhdas, koska mä otin siihen vaalean ruskeaa ja häivytin vaalean ruskealla vielä, tai vähän tein siihen semmoisen efektin, että se kauniisti sitten, että se ei ole vaan musta ja sitten tulee iho, vaan että siinä olisi jotain välissä vähän. Tosi pikkusen laitoin sitä vaaleanruskeata. Sitten H&M:n Deep Liner. Tehdään todella runsas kissarajaus, mitä mä rakastan yli kaiken. Ja tää Deep Liner H&M:ltä on niin hyvä hintalaatu suhteeltaan. Ja kestänyt mulla tosi pitkän aikaa jo.
Ja koska me tehtiin se rajaus menemään vähän niinku tuolta Eiton oman silmän mukaan, niin sitten me huijataan se liittymään tuohon meidän alarajaukseen, koska se oli niinku siellä ulkopuolella, niin sitten pitää saada kauniisti menemään. Sitten laitetaan ripsiväriä, ja te osaatte laittaa ripsiväriä, joten mun ei tarvitse selostaa siitä mitään. Sitten mä varjostan mun poskia. Tuolta leuankin alta. Sitten laitetaan poskipunaa. Sitten rajataan huulet. Ja mä tein tässä niin, että mä käytin tonne rajauskynäksi tommoista niin kun tosi tumman semmoista, mitäköhän se olisi, vähän niin kuin luumun sävystä, tosi tummaa. Ja sitten sen päälle mä laitan semmoista viininpunaista huulipunaa. Koska niin kun mulla ei olisi ollut semmoista tarpeeksi tummanpunaista huulipunaa, mitä mä olisin voinut käyttää tämän huulten rajauskynän kanssa, mistä mä tein semmosen sekoituksen siitä. Ja tää on lumenen huulten rajauskynä ja mä rakastan tätä sävyä paljon. Sitten tosiaan lumenen uudesta syyskokoelmasta tämä tummin, tai siis tää niiden viininpunainen sävy, olikohan se nyt sitten 70. Tämmöiset syyshuulet, oikein klassisen kauniit mielestäni. Ja tässähän tämä video nyt sitten oli. Toivottavasti tykkäsitte. Ja nähdään taas seuraavassa videossa, mikä se sitten tuleekaan olemaan.